tulee tästä hypystä tuomareilta. And Mathieu's teammate from France, Laura Marino. Ja sitten hyppy sisäänpäin. Taittaen on puolestaan Laura Marinon ensimmäinen hyppy. Tyylikäs esitys, niin kuin tietysti tämän tason urheilijoille pitääkin tällainen yksinkertainen hyppy olla. Kuudes 10 metrin hypyissä vuosi sitten Euroopan mestaruuskisoissa ja nyt siis mukana joukkuekilpailussa Roseen kanssa 8. vuosi sitten ja Ranskalla todellakin tuo mestaruus 2 vuoden takaa. Seitsemän ja puoli Suomen tuomarilta Ukrainalle ensimmäisestä hypystä. Hyppy taaksepäin taittaen on Julia Prokopchupin avaushyppy. Ja hänkin siis 3 metristä ensimmäisen hyppynsä. Ja tämä on ehkäpä vielä tyylikkäämpi kuin mitä oli Aleksander Bandarin esitys. Julia Prokopchuk, Ukraina. 3-kertainen Euroopan mestari kerroshypyistä ja nyt tyylikäs 3 metrin ponnahduslautahyppy hänelle. Muutama ysikin nyt tuomareilta Johannes van Ettenille. Hollanti oli mukana 2012, silloin 8. ja nyt sitten käsin seisonnasta Celine van Duynin hyppy. Voltti eteenpäin. Ei ihan paras mahdollinen tuo veteen tulo. Toistaiseksi taitaa olla heikoin hyppy, mitä tässä on nähty. Todella isot roiskeet. Miten meidän epäonnistuu, voidaan sanoa 7 puolta korkeimmillaan, 6 puolta alimmillaan. Vielä 2 hyppyä kuitenkin jäljellä korjata tilannetta. Sitten Venäjä. Minibajeva. Nadezhda Bazhina. Hyppy eteenpäin. Ja nyt tullaan 10 metristä. Jonkin verran tuota roisketta tulee, mutta oikein tyylikäs, elegantti hyppy kuitenkin Minibajevalta. 2. 10 metrinen kerroshypyissä 12, eli 2 vuoden takaa. 50 pistettä. On 3 meter, Noemi Batki, back dive height. Auf Sprung rückwärts, Noemi Batki, Italia. Hyppy taaksepäin hänen ensimmäisenä hyppynään ja
Kerroin siis 2,0 niin kuin molempien ensimmäisissä hypyissä. Vähän vaikeuksia. Hyppy on siinä mennä yli, mutta pystyy kuitenkin korjaamaan tuota virhettään. Sen kuitenkin tuomarista varmasti poimii kyllä 7,5 korkeimmillaan 6,5, joten neljäntenä, kun 5 maata on hypännyt nuo pakolliset hyppynsä. Ja sitten tulee isännät eli Saksa. Tiina Puntzel aloittaa. Sisäänpäin taittaen on tämä hänen niin sanottu pakollinen hyppynsä, jossa kerroin siis 2,0. Yhteensä siis 6 hypyn pisteillä tämä joukkuekilpailun paremmuus ratkaistaan. Kummallekin joukkueen jäsenelle tulee näin 3 hyppyä. Ei ihan puhtain mahdollinen ole tämä ensimmäinen hyppy Tiina Puntzelilta. Euroopan mestari 3 metrin ponnahduslaudalta 2013 ja metrin ponnahduslaudalla 7. Konstantin Kozmalle. Ja kuinka onnistuu sitten Mara-Elena Ajakobaye. Hyppy taaksepäin suorivartaloin ja se kyllä epäonnistuu selvästi. Ja Romania ei kyllä ensimmäisen hyppykierroksen jälkeen kärkisijoista pysty kamppailemaan. 6.5, 5, 6, 6, 6, 5.5, 5.5. 6.5, 5, 6, 6, 6, 5.5. Toistaiseksi heikoimmat pisteet. Single somersault height. Anstandsseite vorwärts, gehechtet. Kamulkkina on nuorin kisaan osallistuvista 17-vuotias eteenpäin. Taittaen voltti oli tämä hänen hyppynsä käsinseisonnasta. Ja ainakin Vadim Kaptur on vaikuttunut tästä hypystä. Katsotaan, mikä on sitten tuomareiden näkemys. 7.5, 7.5, 7, 7.5, 7.5, 8, 7. Tuollainen keskivertohyppy. Voisi sanoa, että ei epäonnistuminen, mutta ei mikään huippuonnistuminenkaan Kamulkkinalle. Ja näin Valko-Venäjä neljäntenä, pisteet 91. Nomainen hyppy. Mathieu Ros 4.50 ovat 2 hyppykierroksen jälkeen Ranskan pisteet ja ne ovat tietysti tässä vaiheessa johtopisteet. Ja nyt Laura Marino puolestaan 10 metristä taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Erinomainen onnistuminen tähänkin hyppyyn. Ja Ranskan joukkue tietysti pitää nyt meteliä. 7,5, 8. Erinomainen hyppy
Ja 254 hyppy, 71,4 pistettä. Ja nyt Julia Prokopchukilla on onnistuessaan mahdollisuus lujittaa Ukrainan johtoasemaa. Käsin seisonnasta 3 volttia taaksepäin Kerien. Ei oikein onnistu tuo veteen meno. Vähän niin kuin tuonne yli puolelle hyppy kääntyy. Ja Ranskan yhteispisteet siis 254,10. Ja taitaa käydä niin, että Ranska pitää Ukrainan takana. Kyllä, 247,65 on Ukrainan pisteet ja näin Ranska epäonnistunut hyppy niin kuin tuosta isoista pärskeistäkin pystyy päättelemään. Ja näin Hollannin mahdollisuudet hyvään sijoitukseen kilpailussa ne ovat jo menneet. Céline van Duyn. Hän pystyy vähän paikkaamaan joukkuekaverinsa epäonnistumista. Eteenpäin 2,5 volttia yhdellä kierteellä. Ihan paras mahdollinen ei tuo veteen tulo ole Van Duynilläkään. 6.5, 7, 6.5, 6, 6, 6.5. Kuutosia, seiskaa Van Duynille 197,8 pistettä ja tässä vaiheessa kilpailussa kolmantena Ranska, Ukraina, Hollanti. Siinä järjestys, kun toisella hyppykierroksella hypyt 3 ja 4 vuorossa Venäjä, Nadeja Bazina. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Tyylikäs hyppy. Veteen tulo olisi voinut olla vähän parempi, sujuvampi, mutta varmasti tuollainen 8 hyppy on tämä. 7, 7.5, 7.5, 7.5, 7.5, 7, 8.5. 1,8,5, 7,5 jää sieltä voimaan. Venäjä, Ranska, Ukraina. Siinä järjestys, kun 5. joukkueena Italia tulee hyppyvuoroon. Hypyt 3 ja 4, eli keskimmäinen kierros, ensimmäinen vapaavalintainen kierros. Ja nyt katsotaan sitten, kuinka italialainen onnistuu hypyssään. Onnistuu varsin hyvin. Noemi Batki 3,0 kerroin tässä eteenpäin 3,5 volttia hypyssään. Hyppy jää ehkä hivenen matalaksi, se ei tuossa kohoa ja hivenen kiire tulee sitten volttien kanssa ja veteenmeno sen vuoksi ei ole ihan 63 pistettä ja näin Italia 4. pistemäärällä 216. Venäjä, Ranska, Ukraina, Italia, Hollanti. Siinä tilanne, kun Saksa tulee vuoroon. Tiina Puntzel ja saksalaisten pitää nyt onnistua. Nuo ensimmäiset hypyt eivät olleet parhaita mahdollisia. Taaksepäin 2,5 volttia kerroin 3,0. Pitkään keskittyy siinä Puntzel.
ja onnistuu varsin hyvin. Toki yleisö palkitsee aplodein ja pyrkii tietysti sitä kautta vaikuttamaan vähän tuomareiden toimintaan. 7, 7.5, 7, 6.5, 7, 7, 8. 7,5 tuomareilta. 7, 6,5, 7, 7, 8. On 10 meter, Sasha Klein, armstand. Ihan siisti hyppy, 63 pistettä. Ja Romania kamppailee siellä häntä päässä Hollannin kanssa tämänkertaisessa joukkuekilpailussa. Aija Kobaye. Etunimiltään Mara Elena. Ja nyt sitten sisäänpäin 3,5 volttia taittain. Anteeksi, kerien tietysti. Pahoittelen tuota. Erittäin läheltä tulee telineitä siitä tuo romanialaisen hyppy, mutta onneksi tilanteen selvittää 57,6. Kuutoset jäävät voimaan ja Romania 7. 4 hypyn jälkeen. On 3 meter, Elena Kamolkina, back 2.5 somersaults, piked. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Siinä hyppy, jonka Jelena Kamulkina esittää tässä joukkueensa 3. suorituksena. Kerroin 3,0. Kamulkina. Varsin hyvä hyppy. Erittäin korkealle tuo ponnistus, mutta eteen tulo ei ole paras mahdollinen. 6.5, 6.5, 6, 6.5, 6, 5.5, 6. Kuutta puolta tuomareilta ja näin 25 ja siinä taisi mennä nyt sitten Ranskan voitto. Heillä oli toki muutaman pisteen etumatka Venäjään nähden. Anteeksi, Venäjä tietysti oli kärkipaikalla, heillä oli muutaman pisteen takaa jo matka, joten Ranskan mahdollisuudet mestaruuteen taisivat kyllä mennä tuohon edellisen hypyn epäonnistumiseen. Käsin seisonnasta taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä, 3,2 vaikeuskerroin. Eikä Laura Marinokaan ihan parhaalla mahdollisella tavalla onnistu. Siihen ei tule tuollaista hyvää ponnistusta. 56 pistettä vain ja näin. Että Ukraina nousee Ranskan ohi. 10 meter, Julia Prokopchuk, back 2.5 somersaults, 1.5 twists, height. Samanlainen onnistuminen kuin maanmiehellään siinä edellä ja Ukraina tosissaan haastaa vielä Venäjän. Ranskan ohi Ukraina menee ilman muuta. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Kerroin 3,2. Ja tämäkin on mainio hyppy.
7, 7.5, 7.5, 7.5. 7,5. 7.5. 7, 7,5, 7,5, 7,5, 7, 7,5, 7,5. Ei täydellinen onnistuminen, mutta hyvä hyppy joka tapauksessa. Julia Prokopčuk-pistettä ja niin kuin sanottu, Hollanti siis joko 7. tai 8. tässä kilpailussa. Céline van Duyn eteenpäin 3,5 volttia taittaen. 3,1 kerroin. Oi. Se on päivän epäonnistuneen hyppy ehdottomasti ja Hollannilla taitaa nyt sitten kohtalona olla tuo 8. sija. Se heille tuli 2012, kun maa edellisen kerran oli joukkuekilpailussa mukana. Ja tämä kyllä nyt sitten jo jonkin verran tekee kipeääkin. Ai, tämä on ihan täysin epäonnistunut hyppy. 21,7 pistettä. Reverse 2.5 somersaults, height. Dyn on 22-vuotias ja nyt tuli täydellinen epäonnistuminen hänelle. Ovatko tässä mestarit? Venäjä. Nadezhda Barsina aloittaa. Ukraina heitti haasteen. Tämä on hyvin onnistunut hyppy. Eight, 7.5. 8. 8 tuomareilta ja kyllä tämä hyppy nyt mahdollistaa sitten Venäjän voiton 72 pistettä 330,5. Muut joukkueet olivat jo niin kaukana, että no Saksalla tietysti vielä ihan hurmioituneilla hypyillä mahdollisuus, mutta se edellyttää nyt sitten kyllä kahta todella kovaa huippuluokan hyppyä Zosia Kleinilta, Tiina Puntzelilta. Noemi Batki. Ja hän hyppää viimeisenä hyppynään tässä kilpailussa sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Hyvä päätöskierroksen hyppy Batkilta. 7.5, 8, 7.5. 7,5. 7,5. Hyvin kerällä tämä hyppy, veteen tulokin on mainio ja näin. Hyvät pisteet 72 Noemi Batkille, 7,5 jää sieltä, kun 6 Benedettin pisteet ja Italia on 4. Venäjä, Ukraina, Ranska ja sitten Saksa hyppää mitaleista eteenpäin 2,5 volttia yhdellä kierteellä taittaen siinä hyppy, jota Tiina Puntzel lähtee yrittämään kerroin 3,0. Ja nyt on onnistuttava, jotta Saksa nousisi mitaleille. Ja tämä on hyvä hyppy. Kotiyleisö pitää siitä. Ja näin Zosia Kleinille jää mahdollisuus vielä nostaa Saksa jopa tässä hopealle. Venäjää ei kyllä Saksa taida kiinni saada. 7,5. On 10 meter. 64,50 ja Saksan Konstantin Kosmalle, joten ihan ok hyppy hänelle ja tuo 7. sija on todellakin Romanialle tulossa. Voisiko jopa Italiaan yltää? No, jos Jacobaye
onnistuu tässä aivan huipputavalla. Sekin on vielä mahdollista. Taaksepäin 2,5 volttia, 1,5 kierrettä, 3,2 kerroin. Hänelläkin vähän tuon kierteen kanssa ongelmia. 6,5, Ja puolta tuomareilta 62,40. Ja Romania sijoittunee tämän kilpailun 7. Viimeiset 2 hyppyä. Valko-Venäjä enää jäljellä. Jelena Kamulkkina sisäänpäin 3,5 volttia. Taittaen 3,0 kerroin. Tuo pieni päänpudistus kertoo siitä, että ihan tyytyväinen ei. 5,5, 6, 6, 5,5, 6, 6, 6. 5,5, 6, 6, 5,5. Olisi tarvinnut tästä tuollaiset 80-85 pistettä, jotta Valko-Venäjällä vienneksi, eli Italia nousee sieltä vielä Valko-Venäjän ohi tällä päätöskierroksella. Venäjälle kultaa, Ukrainalle hopeaa, Saksalle pronssia, Ranska 4, Italia 5, Valko-Venäjä 6. Siinä tämän joukkuekilpailun tulokset. Näin on uimahyppyjenkin osalta avattu Euroopan mestaruus tapahtuma Berliinissä 2014. Kyseessä ovat 32. Euroopan mestaruusuinnit ja ne ovat nyt siis täydessä vauhdissa niin tuolla uimaltaan puolella ratauinneissa kuin sitten uimahypyissäkin kisatapahtumat on avattu. Tässä vielä mestariparin tyylinäyte. Venäjä ottaa siis kultaa ja uintia tänään kello 18.45 Suomen aikaa alkaen. Tommi Rundgren ja Jani Sievinen seurassanne silloin, joten viihtykää Berliinissä Euroopan mestaruusuintien parissa.